Heti kun saan pari ekaa palkkaa, niin pystyn muuttamaan omaan kämppään. No onhan meilläkin täällä tilaa. Ootko tosissasi? Saisiko siska hallinta? Miksi kaikki seuraa minua tänne? Suomi-Venäjä poliisierikoisjoukot on nyt virallisesti perustettu. Ja mä haluan edelleen sut siihen johtoon. We need to talk to you. Я буду говорить только с Ниной. По крайней мере, я точно знаю, что она полицейский. Meet our Russian colleague, Viktor Zuyev. Viktor has looked into this hunting aspect. How did you get him to talk? I was friendly and courteous. I want to tell you about those hunting parties. Irina, you had the worst experience last winter. You have a new life now. Nobody's taking it away from you. Держи! What's going on in those woods? The idea of a secret society for dwarves that it stays secret. What is it that we hunt, exactly? Monsters, son. Monsters. Ihmisiähän kuolee harva se päivä. Tänäänkin kuoli yksi.